Terve, terve, pitkästä aikaa. Terve. Ja tänä kertaa voitais unboxata suoraan tässä talossa. Otetaan tästä ensimmäisen maistelusta tämmöstä Bloombergin mamamussu suklaasta. Ei Bloombergin kun Belgian mango suklaasta. Täältä löytyy siis tavallista, tämmönen tavallinen suklaa. Sitten löytyy tämmönen valkosuklaa, sitten tumma suklaa. Eli tummia suklaita löytyy täältä, sitten valkoista valista suklaata ja sitten valkosuklaata. Eli se päällä voi ottaa ensin vaikka tää normi mamamussu. On erittäin hyvä. No niin. Toimia. Nyt tää valmiina. 5. No sitten 5/5 toimii, ja on erittäin hyvä 5/5. Olen erittäin tyytyväinen tähän. Pistän hetkeksi tänne. Voidaan sitten jatkaa syöntä. Sitten meillä on tää Scandiamin fotosta paketti. Meillä on tota teille. Scandinavian photo. Nyt ruvetaan unboxaamaan. Sinä kerrot tälle. On hyvä. Lempi avaajalla sekä parhaimmalla lailla. Saavaksi lähtee. Mitäs tosta on se? Ensin tietenkin sivutyössä. Noin.
Sielkä otetaan tää päältä. Ja tuolla. Tossa. Ei tää kuitti oikeestaan. Kuitti on tää toisella puolella. Eli ennen kuin mä näytän teille mitään, niin mä peitän näitä osoitteita täältä. Eli tää on näin päin. Näin päin. Eli tästä Skandinavian Photosta on tilattu tuolla lukee näin, niin tosta lukee näitä, niin tosta. Sieltä tarvittuu semmonen paksi semmonen setti, johon kuuluu mukaan, koskella mitä on mikäkin, AOP 600 ja E16,50 ja plus myös E5-210. Tämä AOP 600 on kompakti järjestelmäkamera. Tämä E16-50 on 16-50 zoomilla oleva objektiivi. Normaalisti. Sitten tämä E plus, eli lisäksi myös tämä E55-210 on taas 55-210 zoomilla oleva laajakuvaobjektiivi. Ja sitten tämä A600 oli se kompakti järjestelmäkamera. Näin laitan tuohon. Näin. Tonne ja sitten ruvetaan avaamaan tästä tätä hiilijalleen tasoa. Tässä mitä hiilijalleen. Tälleen. Anteeksi siitä ryhdystä. Tää sinetti auki tästä. Onks täällä muita? Ei oo. Sitten avataan. Sitten avataan tästä. Eli tää on siis Sonun 600 oleva, eli tää on semmonen Sonin kamerasetti, jossa on Sonun A600 kompakti järjestelmäkamera. Sen verran pika informaatiota, tämmönen niinku nopee yleispuhe siitä, mikä on digikamera, järjestelmäkamera ja kompakti järjestelmäkamera. Digikamera laittaa vaan nopeasti kuvia, niin kuin digimallettiin jättehän. Sitten järjestelmäkamera on se niin isompi mallinen kamera, joka on niin kuin järjestelmäkameran ominaisuudet ja valvit ja kaikki näin. Ja sitten kompakti järjestelmäkamera on taas ihan sama kuin se äskeinenkin järjestelmäkamera, mutta siinä on vaan semmoinen, että se on pienemmän kokoinen. Ei ihan niin pieni kuin digikamera, mutta ei niin suuri kuin se järjestelmäkamera, joka on ennen tullut, ennen kuin tiedettiin järjestelmäkamera se ensimmäinen kamera. Eli digikamera on tuolla pienempi, tämän kokoinen, jossa on kuvia sanoa, ja sitten tämä järjestelmä on sellainen järjestelmä, mikä on vähän isompi kuin tämmöinen, jossa on järjestelmäkameran ominaisuudet, ja sitten nämä järjestelmäkamerana, valmiita kaikki nämä, eli sitten kompakti järjestelmäkamerana, muuten sama kuin se järjestelmäkamera, mutta se on sellainen, että se on järjestelmäkamera pienemmän kuin vähän
sanotaan kuin pienemmän, ei ole varsinkin pienemmän, sellainen keskikokoinen järjestelmäruoka, että ei ole niin pieni kuin tikkakarva, mutta ei niin suuri kuin ne suuremmat järjestelmäruokat, vaan sellainen pienen keskikokoinen järjestelmäkamera, eli helpompi mukana kuljettava järjestelmäkamera pienemmässä koossa, eli niin kuin keskikokoinen järjestelmäkamera. Sitten sanotaan näin. Ja tässä tulee mukana siis tämä sun kamera, eli tämä. Sitten siinä tulee mukana tämä kamerasumura, joka on sun A600 kompakti järjestelmäkamera. Sitten tulee toi normilinssi, jolla mä tulen kuvaamaan autojen kuvia, juhlatilakuvia ja muita tämmöisiä ihmisen kuvia tällaisia, eli toi. Eli se, mitä myös mainitsin, tämä... Otapa nyt... 610, eli 16-50 mm oleva zoomi, lahalla. Se, joka normikuvalla on, joka kuvaa normikuvalla. Sitten toi, millä kuvaan maisemakuvia, niin toi E55-210, eli 55-210 mm zoomi oleva laajakuva. Sitten objekti. Sekä tietenkin tää itse järjestelmäkamera, kompakti järjestelmäkamera. Noin. Ensi täältä tulee, eli täällä on näitä ohi näitä tämmöisiä manuskoja ja kaikkia tällaisia manuskoja läpäkkejä. Säilytään ne, joilla tarvitsee tuota tietoja. Sitten tässä on semmoinen mainos, mitä lisätarvikkeita tähän saa kaikkea tällaisia, mitä kaikkea tähän saa tällaisia. Ja sitten tällaisia QR-koodia ja kaikkea. Lentoobjektiivi on niin, mutta sitten objekteita löytyy, mistä voi sitten olla tässä näin päin. Näin päin. Sitten tietenkin, missä voi tehdä teknisiä tietoja näistä sunin kamerasta ja sitten näistä molemmista objektiivista. Täältä sitten tää, missä on sovellus, wifi-connecti, niin eli tää on siis semmonen, että se on, tää on 20 megapikselin, ei ku, tai 24 megapikselin oleva kuvanlaatu, ja tota noin, niin, mut jos ihan tarkkailla, niin 24,2 kuvanlaatu pikseliä. Ja tässä on myös wifiin yhdyntäkö, että mun puhelimeen tähän puhelimeen, niin yhdistää sen. Tää on tässä päälläkin, mutta nyt ei tässä näy. Niin tota, yhdistää sen ja sit mä saan niinku kopioitua sinne jonkun, ne kuvat, mitä mä valitsen. Mä voin siis hyvällä kuvalaadulla julkaista myös kuvia, paitsi blogiini, valokuvablogiini, niin fotoblogiini, niin myös voin julkaista Instagramia ja Facebookia laatukuvia, kun saatte. Haluamman kuvan, joka haluan julkaista Facebookista, ja se on tällä hetkellä, että se on laadukas kuva, laatu, että myös muilla ominaisuuksilla vielä saadettiin. Niin sitten voi ne tienvalitut kuvat kokeilemista. Ja myös sitten kokeilee, että ne on hyvä fotokuvissakin. Siihen ohjeet löytyy tuosta. Kahdella kielellä. Täällä lukee vähän muita tietoja tästä. Tämänkin. Tässä on itse ohjekirja, mistä voi oikein tiloja kenttää. Monesko on sivun tää ohje on. 36, mutta tää kaikki tästä, kun nää kaikki on eri kieliä, niin fi alkaa tosta. Ja tämmönen yhtiökin on vielä tuo. Sen on oikein kuin väliä, että se on. Noin.
se on tuohon ruokaa tehdä sieltä. Itse on tarkka loppu. Ensimmäisenä tämä. Ja tää on tää laturihummeri. Laturi, tämmönen hummeri. Ja löytyy tää normikilaturi, tää suomalainen päälaturi. Suomalainen päälaturi on tämmönen. Ja tää on ulkomaalaisen tarkkaan. Tässä on tää akku, minkä voi laittaa kamerassa tai suoraan tästä. Tää akku. Tai tämmönen. Eli kun tässä on akku, tää on varmaan tää laturin muuntaja. Mikä tää itse oikeesti on? Katsotaan täällä valottaa. Onks tässä joku lisää? Ei kun on, tää on siis akun muuntaja. Tää on akun muuntaja, tää muuntaa tää jännitteen oikeesti. Siellä on isoa, eikä liian pientä. Ja sit tulee riittävä jännite sinne. Mutta ei toi myöskään liian, muuta se on liian, muuta sen oikeeks, ettei se ole liian iso jäte. Semmonen, että se lataa sen kyllä, mutta se ei merkki sitä, että se muuntaa sen. Sitten tää tulee, sitten tässä on tää akku sitten, joka löytyy tosta. Sitten on tässä sun johto, jota sä taas on johto. Sitten tässä on tää suojus tälle, mistä voi katsoa. Sitten voi katsoa, siinä on näyttö, älkeinen näyttö, voi katsoa suoraan. Tai sitten voi katsoa kalupista, niin tuossa löytyy vähän suojus kalupille. Sitten tässä on tää kameran hihna. Löytyy tästä. Kameran hihna löytyy tästä. Se on sivu, ja sitten otetaan täältä itse tää kamera, tämä kamera. Ja näin, ja tässä on tää itse kamera. Mukanahan tässä tulee toki tää objektiivi. Oi, mitä se tulee sinne? Sitten tässä on näin hihnoita paikat tossa. Hihnoita paikat. Sitten tässä paikat kamera. Tää näyttää kääntyy näin päin. Kääntyy tää näyttelä loput, se on kääntyy näin. Myös ylöspäinkin, jos tarvii. Kuva vaikka erittäin matalalta tällä rattelä, niin saa laittaa käyksellistä tää kohdalla. Mistä sitä takas? Jos kuva ei tarvii suoraan loppu tällä rattelä, niin sinne kuva on matalat tänne. Ottaa tänne. Ottaa tänne. Näkyy kuva. Näkyy matalalta. Joo.
siinä sitten oikeastaan. Näitä eteenpäin. Sitten tää puolella. Sitten täältä tulee tää toinen objektiivi. Tämä takuu tää laaja, miten pystyy mun laaja kuulella, kun on taas sitten maisema. Tämä. Yeah.
Sitä on muuta ollut tätä väärinpäin päin. Sitä oikein päin. Kynsit vielä, kun sä oot käynyt niin mua. Sitten toinen. Oliko oikeastaan tätä? Sitä ottaa mikä tahansa polaako.
Si. Sori tästä. Palataan sitten, kun saan tän, niin oli pitkäks teille. Tervetuloa takaisin taas tänne. Nyt on se koilerit on kohdalla ja nyt sit laitetaan ensimmäisiä käynnistyksiä. Tai ensin tietenkin akku sisälle.
Etikin laittaa näitä kynneitä. Tässä on tää digitaalinäyttö, josta voi katsoa sitä. Tietenkin. Mutta jos haluaa katsoa kalopista, niin laitetaan kalopin suoja tänne poikoilleen. Siinä on se kaupisuoja. Noin. Sitten akku. Mä olin muistikot pitää kessiä. Mun vanhasta kamerasta. Oottakaa hetki. Palataan siihen, kun mä hakin sen muistikot pitää vanhasta kamerasta. Sitten näin. Kyllä. Muistikortin hain. Palataan sitten asteesta. Moi. Tervetuloa takaisin. Hyppy nyt siihen ajankohtaan, kun mä oon käynyt hakemassa tämän muistikortin täältä. Tästä mun omasta vanhasta kalorista. Mulla ei riittävän suuri muistikortti, mitä riittää. Ja sitten nopeat siirtää nopeastikin tietoja. Sitten myös sekin, että se myös on, ei ylitä kuitenkin sitä ratsakäymystä. Mun päin täytyy tässä. Niin, päin, että tämä kulma jää tänne puolelle, tänne. Nyt kun otin tänne hoitaa. Noin tuonne lokeroon, muistikortin lokeroon. Noin sitten tää itse akku, mitä ei vielä olisi unboxettu auki. Otaisi tätä akku, tää on tällainen. Tää on siis Sonyn oma akku. Sonyn NPF50, tässä on myös toi Sonyn jälkeen toi Toino merkki, joka on siis tää sama. Se on merkki, tuossa on merkki-logo ja sitten myös sama malli NPF50. Myös toi ympäristö R, eli se tarkoittaa Suomessa sellaista, ulkomaillakin on se, mutta Suomessa on R, koska se on mulla kielellä, niin aloitetaan rekisteröity tavaramerkki tuossa. Eli se tarkoittaa, että tämä on rekisteröity tavaramerkki tuossa, jos kameratarkintaa. Noin. Mitä tarkoitin? Noin. Se tarkoittaa sitä, että tämä Sony on rekisteröity tämän omakseen. Eikö täällä vielä tämä Sony hologrammi tuossa, niin tämä on se alkuperäinen akku. Alkuperäinen ja Sonyn oma oikea akku. Sony, sen oma, niinku virallinen, Sonyn alkuperäinen akku. Se kuuluu tuossa. Niin päin. Tiholokrogramma. Tätä juttu. Ja näin pelkkää. Ilmeisesti Venexiasta olisi tullut kokeilla vasta, koska tähän voi olla äänkeistä toista.
tähän kamera se menee kumminpäin vaan. Hyvä kun tosta tulee. Niin, nää niitä kannat on tuolla, niin se voi kannaa mutta että se ei tule sirpysty katsomaan. Noin se on siellä. Sitten kiinni. Sitten ettei pohjata. Pois. Pitäis aina laittaa tätä taskuuta. Se häviää tuon taskuuta. Onko se mistään tämmöis laittaa mistään lenkistä? Onko se laittaa mistään lenkistä? Sinne sitten sitä kukkuu. Näin. Ja sitten se käynnistys lähtee tästä. Tätä virtaa nyt tuttua. Missä se starttinappa tuolla on ja off. Tässä kamerassa on oppa sille täällä tuota liikusta. Ei ole virta. No mä laitan tän hetken latautumaan. Tossa on muuten sisään oma salama. Oma salama läpi. Tossa on oma salama tässä näin. Näin. Tossa on toi. Näin. Salama. Näin. Sitten voidaan tänne. Näin sitten. Tälle. Mä saan näin. Mä olin sitten tänne. Tälle. Tuossa meitä. Tuosta kai. Se menee siististi, eikö näin. Sitten. Tälle avataan ja laitetaan tänne. Tähän kohtaan. Tässä kohtaa yhtä tuli pohjaa tässä tänne, sitten käy takaisin. Jos se menee yhtä alkeessa. Näin. Otetaan. Ah.
tohon saa salous kiinnittää ulkoisen mikrofonin taikka ulkoisen salaman. Niin sitten tää saa mikrofonin tai salaman, kun mä haluan kiinnittää sen ulkoisen salaman. Sport löytyy täältä, elikkä. Multi löytyy täältä salaman. Että se onkin tätä. Tossa on HDMI-liivi, tossa. Sitten mikki liittäisi ulkonesalvalla, eli se liittäisi ton multiin. Sitten se on täällä tällä. Mä olen tätä kuvia, niin sitten HDMI. Thank you.
Jos objektiivi suojaus tai pakkaushattu on kiinnitetty, irroita se kamerasta tai objektiivista. Ja kaksi, kiinnitä objektiivi kohdistamalla objektiivissa ja kamerassa olevat valkoiset merkit. Ja kameran etupuolella pidä kameran etupuolta alas, että kameran ei pitää. Työnnä objektiivi kevyesti kameraan päin ja käännä objektiivi myötäpäivää, kunnes se lukittuu. Paina objektiivi vapautta painoketta pohjaan asti ja käännä objektiivi vastapäivää, kunnes se pysähtyy. Eli paina objektiivin vapautuspainiketta pohjan asti ja käännä objektiivin vapautuspainiketta, kunnes se pysähtyy. Tämä on vuosittainen. Tämä on joku vaikea. Eeva on tietysti. Lähetys siitä vaiheuttaa nyt sitä. Missä kiinnitettiin tässä. Näin valkoiset merkit, eli tossa on toi valkoinen merkki ja tossa toi.
Sitten alkaa olla uusi, jos laittaa tälleen. Tässä on tehtävä, että on opittu tämmöinen liittymä.
vaan sen takia. Vittu se, että se tulee pitää kääntää. Täällä vaan sitä musta. Tosta on valkoinen tavallaan merkki. Tuossa on täällä merkki täällä. Tuossa. Tuohon merkin kohdalla. Sitten on tää niin paljon. Kun se pysähtää yksi hetki. Kun valo on näin, se on vaihtettu. Tänään pitkään, jonka leikkaan teitä vähän, moi moi!